la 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 la, mä kuun tämän päivän. La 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 la, mä kuun tämän päivän. Sammuta musiikkia suorista hattusi! Mutta miksi? Mä vaan tuon iloa ja herkkuja. Lasken tunti alaskaamu. Tämä päättyy nyt. Stresseliä! Ole pahoillani, mun oli pakko. Sä menit ihan sekaisin. No, siitä päivän mausta. Hei, sain tarpeekseni sun päivän mausta. Ja sun musasta, ja sun naamasta, ja sun helmestä, minosta, hatusta. Sammuta musiikki, suorita hattu ja haivutta.